kaikki pois, kaksi jäljellä. Olen paljon kokeneempi vuorikiipeilijä kuin muut. Miksikö? Koska kiipeä vuorille yksinkertaisesti siksi, että olen siellä. Siksi jäljellä. Saan etumatkaa muihin hyppäämällä varjosolaan laskuvarjolla. Olet niin viisas, Roope-setä. Kiitos, kultaseni. Oli nokkelaa huomata sinultasi. Miksi emme päästä mukaan, Roope-setä? Varjosola ei ole lapsia varten. Huolehdi heistä, kunnes palaan kylään, heimo! Tapahtuu, herra Anka. Älkää huolehtiko siitä. Mikä tätä romurähjää vaivaa? Bensa loppu! Mutta tankit olivat täynnä ja vasta noustiin. Wow! Hyvääpä sitä kuluttaa. Heimo, missä lisää laskuvarjot ovat? Turvassa lukkojen takana. Majassa! Siellä lentokentällä! Kolme poissa nyt menen minä! Kas vain, vanha ystävä, sinullekin on sattunut pikku onnettomuus. Tämä, ei tämä mitään tosiaankaan, mutta kilpa jää taas kesken tältä vuodelta, vanha kuoma. Nolo juttu, vanha tuttu. Taas, Roope! 33. kerta peräkkäin. Kyllä, mutta onnistuimme laskeutumaan varjosolaan. Miksi tätä kutsutaan varjosolaksi, Roope-setä? No ei aavistustakaan lopu. Lasku minun makuuni, herra Anka. Minun pitäisi pystyä käymään luolalla muutamassa tunnissa. Ole varovainen, Roope-setä. Olen kyllä, Teppa.